Päivää. Ja kaunis päivä onkin. Talvi on tullut ja pakkasta on 8 astetta. Jossain kuuluu peruutuspiipitys ja kai siellä olisi joku mettäkone. Joo, mä oon ollut kauhean kipeä. Toista viikkoa. En tiedä mikä iski viime viikon keskiviikkona, niin nousi yhtäkkiä kuume 39,4 ja nyt vasta on ollut sitten pari päivää, ettei ole kuumetta ollut, mutta oli siinä välissä kurkkukin kipeä ja heikottanut ja väsyttänyt ja vieläkin väsyttää. Mutta nyt sentään kun on tuo tämmönen selkeä ilma, niin se ilmakin vähän niin kuin piristää, kun aurinko paistoo. Niin vähän rupeaa tuntumaan siltä, että saattaa olla voiton puolella nyt sitten tuo sairaus. En tiedä, oliko korona vai mikä oli. En ole missään tutkimuksessa enkä lääkäreissä käynyt. Mutta tuo energiaa kumminkin vien pirttiin taas, että tarkenee sitten. Joo. Kaveri kävi polkupyörällä. Se ajo oli sitten kesä taikka talvi, niin se poka päästelee pyörällä. On pitkästä aikaa nyt selkeä ilo. Meinas ruveta jo vallan masentumaan, kun ei aurinkoa näkynyt lainkaan. Joo, eipä tässä nyt kummempia. Ei ole päivityksiä paljon tullut tehtyä ja ei ole pystynyt. Ja sitten eikä ole oikein aiheitakaan. Kai sitten kun se lavian mies alkoi ajoa niitä puitansa, niin sitten voi videon taas tehdä, mutta en tiedä sitten, koska hän niitä ajoo. Mutta ei muuta kuin hyvät päivänjatkot. Moikka!